Tyttöjen talon mä löysin sillain, että oltiin luokan kanssa eteenpäin messut. Muistaakseni oli Oulun hallissa ja siellä oli tyttöjen talon koju. Olisiko se ollut tammikuu tai helmikuu 2012. Siitä asti on käynyt täällä. No mä oon kotosi Haapavedeltä, mutta muutin tänne Ouluun 2011 Loviisasta. Niin olla on 11 sisarusta ja mä oon vanhin. Mä olin tuohon melkein 18-vuotiaaksi asti lestadiolainen. Olin niinku kuvitellut, että olisin koko loppuelämä. Kiusattiin aika monta vuotta. Sillä enemmänkin syrjittiin ja tuommoista. Se alkoi ala-asteella siinä 4-5. Kävin paljon metsissä kulkemassa, että kun asuttiin maalla, niin sitten maalaisia piirin ja opettelin soittamaan pianoa itsekseni. Peruskoulun jälkeen olin vuoden Ranualla opistossa kuvataidelinjalla. Ensimmäisen taidenäyttelyn pidin 14-vuotiaana. Se oli hetken mielijohdelta semmoinen, että olisi kiva pitää näyttely ja sitten kertoa siitä äitille tästä ideasta. Ja sitten se oli hyvin kielteinen sitä kohtaan, että mä olen liian nuori pitää taidenäyttelyä. Sitten rupesin salaa tekemään suunnitelmia ja maalasin vaan tauluja ja salaa kuljetin ne koululle ja kuvataiden luokkaa. Ja sitten viikkoa ennen avaajaisia niin kertoi äitille sitten. Se oli järkyttynyt, mutta kuitenkin loppujen lopuksi suhtautui hyvin. Mulla oli viime vuoden toukokuussa täällä tyttöjen talolla näyttely. Aloitin henkilökohtaisena avustajana maaliskuun alussa. Ja olen tykännyt siitä työstä, että sen verran olen saanut palkkaa, että vaikka pärjäs aikaisemmin, en pystynyt niin paljon kuin olisin halunnut, niin esimerkiksi käymään tanssitunneilla. Tai harrastan nyt lavaa tansseja. Käyn Koskelan valolla tanssitunneilla. Yksi vanhemmista siskoista on käynyt täällä, kun hän oli opiskelemassa Ruukissa. Toin sitten kaksi siskoista avoimia, oli hauskaa ja sattui silloin vielä synttäritkin. Kerran kuukaudessa järjestetään siinä kuussa syntyneiden tyttöjen synttärit. Täällä on jotain kakkua ja päivän sankarit saa sitten jotkut lahjat valita. Saavat kortit ja lauletaan ja meidänpä kuukauden kohokohtia. Se, että täällä on ollut mahdollista keskustella kahden kesken ohjaajien kanssa, niin se on ollut yksi parhaita asioita. Jos mä joskus Oulusta muutan, niin muutan semmoiseen paikkaan, että sielläkin olisi tyttöjen talo. Ainakin lähiseudulla, jos ei samassa paikassa.